Kaljon virran taistelusta, niin minä katsoin sitä matkaa siinä ja erikoisjoukkuessa on ollut. Että ei mitenkään kartu sillä, että vaikka miten huono tuuri olisi, niin hevosen selästä tuolla. Niin sinä on sitten semmoinen, että Tolstoin suku piti toimittaa kirje Dolgoruville sinä. Ja venäläiset oli, niin kuin, oli niin kuin sillä tavalla niin kuin ryhmässä päälle, että suomalaiset oli, niin suomen ja ruotsalaiset oli häviämässä sen taistelun. Ja siinä kirjassa luki, mikä oli sinä Politskovajalta että äh, Tapolina, mikä sen nimi nyt oli, mutta Anna Karenina kirjoitti sitten Tolstoin sukuun siitä Tolstoin. Että tuota pois siltä, että omat ampu. kun se oli suosittu siellä hovissa, tolkoruku. Niin ne halusivat sen poistaa, niin ne ampuivat sitten takkaan, vain tykillä siltä pää irti omat. Ja sitten se hevonen juoksi sinne Eisalaman kirkolle ja se pysähtyi siihen kirjo että luterilaisen kirjo. Ja sieltä sitten löysivät se hevosen monta kilometriä juoksi sinne kirkolle. Päätön ratsumies Niin ja sitten se niin kun venäläiset niin kun hävisi sen taistelun sen takia. Kun ne lopetti sitten, kun ne sääkähti sitä, että kun johtaja tuolla lailla. Sitten ne vei sen niin ja sitten se spentuva juttu, niin semmoinen oli oikeasti olemassa. Se on niin kappi siltä, niin se yksinään, se oli maanviljelijä se jätkä. Se yksinään piti sitä siltaa. Ja siltä rynnivät saatana, niin se yksin teki sen. Mutta se ei kaatunut siinä. Se nimi oli oikeasti Sven Pong. Ja se eli sitten Nelsiassa maanviljelijän lopuelämässä. Mutta herät ei oikein tykännyt, kun niitä mennään niin katsoa se kunnia siinä, niin ne kertoi sen sitten sillä tavalla, että se kaatui siinä. Vaikka se ei kaatunut, kun sen kunnia oli jo enemmän kuin Niin ne muutti sen tarjonnoin.